Hyvää päivää jälleen Attendon Porin helmestä. Me jatkamme samalla juttuporukalla ja nyt puhutaan elämästä ennen ja elämästä nyt. Mitä eroja, mitä muuttunut. Kahville. Minkälaisia nämä päivät täällä on? Että mitä te teette? Syödään ja maata. Paljon me höpötetään toistemme kanssa täällä ja sitten kun on vatta täynnä, niin sit hyvä jatkaa siinä pöydän vieressä vielä höpötystä. Niin. Tai sitten menen huilaamaan. Tai... Telkkari niin. Tulee katsottua paljon. No mikä on suosikkiohjelma? No en mä tiedä, niitä on niin paljon tai sitten on mikä sen kummemmin suosikki. Uutisia me katsellaan. Niin, no ne on urheiluja. Tänäänkin on lentopallopeli taas tulossa illalla. Aha. Ja sitten ensi talvena odotetaan, kun tulee noi talviolympialaiset. Mm. Joo. Katselemista riittää. Kyllä. On Kerttu Röring. Lapsuus Porissa oli tosi mukavaa. On silloin asunut niin kuin 5 kilometriä kaupunkikeskustasta. Ja sama tilanne on nyt, paitsi että olen täällä hoitokodissa. Olen tämmöinen Mirja Nikkonen ja olen Luvialta alun perin kotoisin. Hauskaa nuoruutta. Täytyy sanoa, että huoletonta vielä silloin vai kunkin sota-aika ollut sitten. Mutta se on kumminkin siinä iässä, niin se on vähän huoletut silti. Mä olen Auli Anneli Oksanen. Mulla on ollut oikein hyvä lapsuus. Isä ja äiti on pitänyt minua hyvin. Ja mulla on aina ollut hyvät vaatteet silloin. Vanha ei se ollut niin tavallista. Ja nyt asun täällä asuntolassa sitten mieheni kanssa. Mitä te olette harrastanut? Aulilla on ollut vissiin urheiluharrastusta. Joo, mä olen nuoren uinukilpaaja. Mitä matkaa sä uit? Silloin oli satanen. Satanen? Satasen vapaa. Jaha, ja muistatko vielä ennätyksen? En muista. Rintauitia? Vapaata. Vapaata, mitä se tarkoittaa? Kroolia. Kroolia, ai niin. Niin. Näin. Onhan vieläkin vapaa-uinen nimellä. On, mutta mä en vähän huono penkkiurheilija, niin mä en oikein tiedä näitä. Nyt kun puhutaan vapaa-uinnista, niin se on sitten krooli. Aha, hyvä. Kiitos. Talvet voimistelin valiojoukossa ja käytiin esiintymässä aina, kun meitä tilattiin ja tienattiin seuralle rahaa. Ja sitten mä kohtasin tämän Oksaseni ja sitten alkoi tämä elämä. Oli semmoiset THL-liittojuhlat aina Helsingissä, minkä kokoontui koko maasta. Joo. Ja ilmeisesti me ollaan oltu samoin liittojuhlat. Vaikka on toisiimme tunnettu. Stadionilla voimistelemassa. Aiku jännä. Ja mä luulen, että se on ollut 56 varmaan. Hän oli eri seurasta ja mä olin eri seurasta. Hän oli Pihlavan seurasta ja mä olin sitten taas Porilla. No entäs Mirja? No käsitöitä tietysti tehnyt, kutonut paljon semmosia, sitten lukenut paljon, aika paljon. Ja vieläkin lukisin, kun tahtoo väsyt lukemiseen. Niin. Kyllä mulla nyt on hyvät lasit, ettei sen laseista ole kiinni. Kerttu. Mä olin vapaaehtoisen Keski-Porin seurakunnan lähetyssihteeri. Ahaa. Oliko sulla mitään tämmöistä liikunnallista harrastusta? Uimista, hiihtoa, luistelua, laskettelua. Ja kaikki kylän lapset me kokoonnuttiin aina yhteen. Mulla on ollut siitä vanhemmilleni kiitollinen, että ne mulla oli niin sanottu vapaa lapsuus.
No mikä sitten, jos nyt oltaisiin taikureet, jos mä olisin nyt taikuri, niin mikä olisi semmoinen asia, minkä mä voisin napsauttaa tähän sieltä lapsuudesta tai tuota, jostain? Matti sanoo. No kyllä se sota-aika ainakin mulla on jäänyt. No, kyllä se oman leimansa on luonut koko elämänsä. Hän menetti isäs siellä. Joo. Niin. Jos lapsuudesta puhutaan, niin kyllä se on. Joo. Ja se oli jollain tavalla, kun kaikista oli vähän niin kuin pula ja puute. Mm. Että jos ajateltiin vaatteen puolta tai ruokapuolikin, paitsi meillä tietysti ei sitä ruoka sitä niin ollut, kun kerran se oli omavarainen se talous siinä, mutta semmoisilta, kenellä ei ollut sitä omaa, niin se oli aika tiukin monikin. Kaikki tavara on lisääntynyt paljon. Niin. Silloin oli kaikista pulaa ja korteilla pelattiin, että sai määräty määrä. Mitä kortilla sitten sai niitä kuponkeja, että sai ostaa. Mm. Ja vanhoista vaatteista tehtiin sitten, lapsille tehtiin. Niin, niin munkin äiti teki. Mm, joo, se oli ihan velille, yleistä. Velille ja minulle. Mm. Ja monta vuotta sodan jälkeen oli aina pula melkein kaikesta. Mut nyt meillä ei näytä olevan pulaa mistään. Mulla on sen ikäisiä, että me muistellaan sitä, kun käsketään, kun aletaan muistelemaan, niin se on niin kuin ensimmäisen. Sota on ollut kova aika, kun sitä joka haastattelussa jollakin lailla tulee aina puheeksi siitä, niin. Jotka sen on elänyt. No, onko sitten joku asia, jota nyt ei, no tietysti sota-aika, sitä ei haluaisi kokea uudestaan, mutta olisiko jotain siinä entisessä elämässä tai se, jotain semmoista, mikä nyt on paremmin? Mikä nyt on parempaa? Niin. Kaikki nyt on parempaa. Ikäihmiset muistaa ihan yllättäviä asioita monien vuosikymmenen takaa, mutta vaikka ei muistaisi, mitä eilen on suuhus laittanut, mutta tulee tosi mielenkiintoisia keskusteluita siitä, mitä on tapahtunut hänen lapsuudessaan tai monia vuosikymmeniä takaperin. Nykyään on kaikenlaisia mukavuuksia, mitä ei silloin ollut. On sähköt tulee seinästä ja vedet menee ja tulee seinästä nykyään. Että oliko teillä semmoinen rautahella? Sisällä semmoinen, missä tietysti, joo. Pantiin puita sinne lukuun. Ja... Kyllä. Meillä oli kumminkin siellä luvia ollut pappilas, niin siellä oli sitten semmoinen leivin tupa oikein sanottiin. Niin siellä oli semmoinen leivin uuni. Et siinä ei ollut niinku hellaa, kun se oli sitten hellaa, niin se keittiössä. Niin, tämä oli tupa. Et ne on niinku eri... Kokkoakin. Niin, kun siellä leivin tupa siellä leivottiin. Silloin sota-aikanakin, niin siellä Luvien pappilassakin leivottiin juuri sinne sotaan rintamalla. Siellä niitä leipiä, ne oli niitä neliskanttisia. Tämmöisiä näkkileivässä kuivattiin. Ja muista, kun naiset kutoivat sukkiakin ja pistettiin niihin leipäpaketeihin. Sieltä sitten linjoilta jostain miehet sit kirjoitteli kiitoskirjeikkoa. Niin, ne tuli varmaan tarpeeseen. Niin. Se, että oppii tuntemaan sitä ikäihmistä, jonka kanssa keskustelee, niin on helpompi keskustella. Eli mekin suositaan tavallaan sitä, että niitä elämänkaaritietoja, tietoja tavallaan ikäihmisistä otetaan ylös. Että saadaan tietää sitä, että mitä sen ihmisen elämään on kuulunut silloin aikaisemmin. Välillä on vähän kiirettä siinä vuorovaikutuksessa. Eli kun menee sen ikäihmisen luo, niin silloin yrittää päästä siitä kiireestä pois ja jättää ne omat kännykät ja sen oman kiireensä taakse ja menee siihen tilanteeseen sitten. Kyllä ikäihmisillä on tarve kertoa siitä omasta nuoruudestaan ja antaa niitä neuvoja sitten nuoremmille. Ja se on sitten nuorten oma asia, ottaako sitä tietoa vastaan vai ei. Se on loppujen lopuksi aivan sama, oletko sä siellä 10 minuuttia tai puoli tuntia tai tunnin, kuhan siitä vuorovaikutustilanteesta jää vaan hyvä mieli kummallekin. Ja se kantaa sitten taas ihmisen elämää eteenpäin siellä kotona. Katsottaisiko kuvia? Mitäs täällä on? Tämähän on
tämmöistä kuhertelua kivellä? No se on semmoista silloin just merenrannoilla kuherteltiin, tuossa samalla omassa kotipihassa kylmittää. Tässä on semmoinen yksi tuttu tyttö, tuossa minä olen. Ja tässä kuvassa... Kuittisten kansanopistossa on ollut. On, kun keittiöllä töissä, täytyy olla tämmöiset asut päällä. Ja te, kuinka pitkä se koulutus oli? Se on sanonut, kun syksyllä se alkoi, niin sitten taas keväällä loppu. Ja sitten osas tehdä hyvin ruokaa? Vissiin. Siellä on kaiken kangaspuil opettanut, kurattiin. Ja, niin. Ja sitten on ompelutyötä, kaikki ompelukoneilla ja kaikki niitä. Semmoisia niin koko kotitalous. Niin, todellakin. Emännän koulutusta. Niin, just semmoinen, joo. Joo. Entäs sitten tässä? Mikä se on ihan. Oi. Siellä on oikein. Katsotaanpas. Katsotaan, no, täältä lähti jo kuule. Niin. On sitä joskus oltu pienikin. Voi hyvänen aika. Oi. Ihana tyttö. Minkälaista sitten täällä on asua? Kerttu. Kyllä mä tykkään. Se on just sama tilanne, että ei pärjännyt. Mä kaatuili. No. Kyllä täällä on kaikki kunnossa. Et kun vaan on sinut itses kanssa. Et mä olen nyt täällä. Munkin täytyy sanoa, että mä olen löytänyt täältä ystävän. Mä voin sanoa hänen nimeskin, hän on Maria. Tämmönen kaunis koti. Mistä tuo kello on kotoisin? Se on Ruusenleeviltä. Mun isäni lämmitti tota isoa piippua. Hän oli sit 50 vuotta sitten se työelämä. Ja hän sai sieltä Ruusenleeviltä sit tommosen kello. Ja kävelee vaan? Joo. Tää on kyllä tilava ja mukava tää kylpyhuone. Sopii pyörähtää rollaattorinkin kanssa. Minä kuulin, että sinä saat paljon kirjeitä. Kyllä mä aika paljon saa ystäviltä. Mut sehän on tosi ihana, että ne ystävyyssuhteet on säilynyt. Joo. Että vielä niin kuin he muistaa ja joo. Sitä helposti sitten ajattelee, että no en mä nyt enää. Kiitos, että me saatiin tulla. Kiitos, että me saatiin tutustua suhun ja sä olit juttelemassa ja juotiin kahvit ja sinä joit teetä. Oli oikein ihana tutustua sinuun. Samoin kiitos teille. Tällaista elämä on täällä Porin helmessä. Kiitoksia kaikille mukana olijoille. Kiitoksia katselijoille ja kiitos tästä päivästä. Tavataan taas. Hei.